Satajamaa Inarin yritys 8. Jutta Pulkkinen, Karihara Visa 10. oli Jutta Pulkkinen 11. Emilia Välikangas 12. Minttu Ojala 13. Eevi Santaniemi kun maaliin saapuu 182 numerolla. Matias Hänninen Kemijärven urheilijoista menee tässä vaiheessa kakkostilalle. Juhan Vitikan jälkeen hänen loppuaikansa on 9.43. Noin puoli minuuttia hän hävisi tässä vaiheessa johtavalle Juhan. Kilometriä ensimmäinen kultaa, Alina Heikkilä, Ounasvaran hiihtoseura. Toinen hopeaa, Saana Suorsa, Ounasvaran hiihtoseura. 3. ja pronssia, Laura Kotila ja Ounasvaran hiihtoseura. 4. Jonna Juva, Muurlan Vihuri. 5. Elina Pyhäjärvi, Ounasvaran hiihtoseura. 6. Janina Kuusela, Kuivasalmen ponnistus. 7. Jenna Portti, Inarin yritys. Ja 8. Helena Nevalainen, Kittilä Voima. Niin, tässä nyt sitten on. Toisena ja hoppea ja 17 kärkeen Juhan Vitikka, Ounasvaran hiihtoseura. 3. ja pronssia ja 21 sekuntia kärkeen Vili Tammela, Kittilän Kotaveikot. Ja otan sitten tästä eteenpäin hetken kuluttua, kun otan tämän maaliin tämän seuraavan kilpailijan. Ja hän on numero 210. 210 ja hän on Emilia Suosalo-Lehtimäen Jyske ja Emilia tulee ja tekee kovan ajan. Ja sillähän mennään kärkeen, että lasahtaa uusi kärki, joka syntynyt 15 sarjaan ja se on kova. 9.18. 2.08 tulee perässä Tiia Lehto ja 2.09 Sinipyy maaliin näin. Ja katsotaanpas Sinipyy 4. ja Annika Suosalo lähti matkaan. Ja katsotaanpas sitten siinä maaliin tuli Tiia Lehto, hän menee 6. Elikkä Annika Suosalo 229 lähti matkaan. Omaa lähtöään odottaa numero 230 Leija Nurmi, Kyminkosken pojat. Otapa uudelleen tuota poika Kemijärven urheilijat. 5. Matias Hänninen Kemijärven urheilijat. 6. Ville Hakomäki Härmänseudun hiihtäjät. 7. Marko Kemppainen Oulaisten Taru. 8. Mika Piha Pöytyän. Eikä ole, on se parempi kuin Ropponen oikein. Ja 5. Tuija Koivuranta, Ounasvaaren hiihtoseura.